Moro! Mä oon ja tässä tulee muutama sananen SDPn ministeri Aki Lindeenin halusta maksaa lisää veroja ää, tai pikemminkin uudesta vappusatasesta. Nimittäin ministeri Lindeen loihe tossa. Lausumahan kyselytunnilla, että hän olisi hyvä tulosena valmis maksaa lisää veroja hoitajien palkkojen nostamiseksi. Ja mä en ota nyt kantaa siihen, että millä ehdolla tai, tai kuinka paljon hoitajien palkkojen nostaminen tulisi maksaa. Mä otan siihen kantaa toisella videolla, mutta mä haluaisin nyt vähän käsitellä tätä demaarimaista Lindenin logiikkaa. Ihan aluksikin, kun hän sanoi, että hän on valmis maksamaan lisää veroja, niin lopultahan hän tarkoittaa, että hän on valmis ottamaan sinulta lisää pois sinun työsi hedelmiä, jotta hänen poliittinen tavoitteensa saadaan maksettua. Ja sen takia tätä voidaankin sanoa uudeksi vappusataaseksi. No, kuin alleviivatakseen joko omaa ymmärryskyvyttömyyttään tai ymmärryskyvyllisyyttään, mä en tiedä kumpi tässä tapauksessa olisi pahempi, niin hän sitten Twitterissä vielä sanoo, että että mistähän nämä oikeistolaiset ajatteli ottaa terveydenhuollon lisärahoituksen pienituloisilta työttömiltä eläkeläisiltä. Ja tämä nimenomaan alleviivaa sitä, sitä perspektiivin, sitä yhteiskunnallisen perspektiivin puutetta, mikä, mikä tuolla sosialistileirissä vallitsee. Että kun he haluaa lisää rahoitusta vaikkapa Haluavat palkita vaikkapa tota, terveydenhuollon työntekijöitä paremmilla palkoilla, niin heille ei koskaan tule mieleen, että mistä leikattaisiin ja mistä sitä rahaa sitten siirrettäisiin, vaan heille se on aina, että, että sitä rahaa on otettava jostain lisää ja sehän tarkoittaa sitä, että täytyy verottaa lisää ja sitten he heittää tämmöisen populistisen vaalitäkyyn, että hei, teki olisi valmiita ä, maksaa lisää veroja. Mutta loppujen lopuksi, niin kuin mä sanoin, niin ministeri Lindenin maksamilla veroilla ei tämmöisen lupauksen suhteen ole yhtään mitään merkitystä. Nimittäin ä, Tämä hallitus teki juuri budjetin ensi vuodelle ja se on 7,6 miljardia euroa alijäämäinen. Jos hallituksen tavoitteleva, tavoittelema palkkaharmonisointi tuolla sotealalla toteutuu sinne ylärajalle, niin se tarkoittaa vähintään miljardin euron lisäkustannusta per vuosi. Ja siihen vielä nämä luvatut tasokorotukset päälle, niin se on vähintään toinen miljardi. Käytännössä liikutaan vähintään jossain 2-3 miljardin hujakoilla. Ja se kun lyö yhteen tämän 7,6 miljardin euron alijäämän kanssa, niin ollaan tuommoisessa 10 miljardin skaalassa suunnilleen. Ja tämä on se kestävyysvaiheen, niin akuutin kestävyysvajeen, akuutin alijäämän määrä, joka pitäisi jollakin tavalla kattaa. Ja joku akilinde sanoi, että no katsotaan se nostamalla veroja, niin mitä veroja nostetaan? Mistä verosta saataisiin yhtäkkiä 10 miljardia lisää? Jos me ajatellaan vaikka valtion tuloveroa ansiosta, niin sen kokonaiskertymä oli vuonna 2020 noin 5,6 miljardia euroa. Käytännössä tämä luku pitäisi kolminkertaistaa, että me saataisiin tämä 10 miljardin euron alijäämä katettua. Ja teistä jokainen voi kysyä iteltä, voitte katsoa vaikka tilikuitista, jos että muista ulkoa, että paljonko teidän valtion tulovero prosentti tällä hetkellä on, mutta olisitteko valmis kolminkertaistamaan sen? Minä en ainakaan olisi. Ja kun sitten sanotaan, että no voihan ne rikkaat maksaa, niin Eihän nyt hyvän tähden me voida kolminkertaistaa äh, tuota, tuloverotusta sillä tavalla, että sitten tuloveron määrä olisi yli 100 prosenttia, tai että se olisi edes 60 prosenttia tai 80 prosenttia, koska se tarkoittaa sitä, että kaikki koulutetut, äh, hyvätuloiset ihmiset, jolla on jotakin myytävää ulkomailla, niin lähtee tästä maasta saman tien pois. Tämä on aivan absurdi niin ehdotus, että veroja nostamalla äh, katettaisiin tämmöinen 10 miljardin euron vajaus... Ees tämän miljardin euron tai edes kahden miljardin euron. Kyllä se täytyy jostain muualta saada tehokkuusta tai, tai tuota, menoleikkauksista muualta. No mitä muita veroja on, niin, niin yhteisen tuloveron kertymä vuonna 2021 oli 6,6 miljardia euroa. Käytännössä tämäkin saahan melkein kolminkertaista, että saataisiin tuo reilun 10 miljardin vaje katettua. Varainsiirtovero yksi miljardi tuotto, kiinteistövero, kaksi miljardia. Te jokainen voitte pohtia niin tykönä energiaverot. Olisiko joku valmis nelinkertaistaan melkein omat energiaverot, jotta saataisiin tämä tota, alijäämä ja, ja tämä kestävyysvaihe maksettu? Niin, mä epäilen, että ei, ei kovin montaa vapaaehtoista ole toisin kuin Lindeni, joka ei tietysti maksakaan omilla, vaan veronmaksajien rahoilla nämä jutut ja lupauksensa. Tämä on se skaala, ministeri Aki Lindeen, mistä puhutaan. Kyse ei ole siitä, että sulta vähän nostetaan veroja. Olisin minäkin valmis nostaa omaa verotustani vaikka 20 eurolla tai vaikka 100 eurolla kuukaudessa, jos sillä oikeasti ratkaistaisi yhtään mitään. Mutta sehän ei riitä edes alkuun siinä kestävyysvajessa, mitä sunkin hallitus on ollut ää, nyt leipomassa. Ja nyt ollaan jo melkein 10 miljardia pakkasella, ja krooninen alijäämä on jäämässä 7 miljardin ää, tuota, hujakoille. On aivan selvää, että veroja korottamalla näitä ongelmia ei ratkaista, vaan ne, ne tota, säästöt täytyy löytyä jostain muualta. Täytyy tehostaa, täytyy leikata julkisia menoja jostain toiselta ja niin edespäin ja niin edespäin. Täytyy saada työn tuottavuutta paremmaksi. Ja näitä mahdollisuuksiahan... Öö, Aki Lindenillä oli toimiessaan Hussin toimitusjohtajana melkein 10 vuotta. Mutta hänen vahtivuorollaan niin korruption määrä ilmeisesti lisääntyi. Tehtiin sisäisen tarkastuksen raportteja, jotka toimitettiin toimitusjohtaja Lindenille, jotka sitten meni maagisesti hukkaan ja niin edespäin ja niin edespäin. Ja kun tästä asiasta kyseltiin häneltä, niin hän vaan totesi, että en muista. Mutta mun mielestä, jos sulle maksetaan 200 tonnia HUSin vaikutuspiirissä olevien veronmaksajien rahaa vuosipalkkana, niin en muista, ei riitä keississä, jossa sulle toimintattua raportteja on pimitetty, niihin ei ole reagoitu ja korruptio on siinä sun organisaatiossa ollut valloilla. Puhumattakaan siitä, että Aki Linden itse sanoo tuossa, kun tuo Sipilän hallituksen sotemalli kaatui, että hän teki 829 päivää töitä joka päivä sote-markkinamallin kaatamiseksi. Ja Hussin äh, alueella toimivat veronmaksajat, sun asiakkaat, Aki, toimi, entinen toimitusjohtaja Aki Linden, he ei maksaneet sulle ä, tästä puoluepolitiikoinnista, he ei maksaneet sulle 200 tonnia vuodessa tästä hommasta, vaan sun homma oli hoitaa, että sun organisaatiossa ei ole korruptiota, että sun organisaatiossa viihdytään, että sun organisaatiossa tehdään tehokkaasti töitä ja kukaan ei uuvu ja ei tule semmoisia ongelmia, niin kuin HUSissa tällä hetkellä on, esimerkiksi työvoiman saatavuuden kanssa, että porukka lähtee, kun ei jaksa olla siinä paskassa organisaatiossa töissä, kun siellä tehdään vääriä asioita, sillä menee rahaa, korruptio ja resursseja, aikaa, haskataan kaikkea epäolennaista. Se oli se sun homma, ää, Aki Linden. Niin peilataan sitä nyt siihen, että mitä sä sanot nyt. Mun mielestä on aivan äärimmäisen selvää että, että että ministeri Linden ei edes ymmärrä kauhean hyvin mistä nämä verorahat tulee tai jos hän ymmärtää niin hän jättää selvästi äh, tuota, huomioimatta kaikki tosiasiat mitkä liittyy näihin verokertymiin esimerkiksi ja niin kuin mä sanoin mä en ole ihan täysin varma että kumpi on äh, kumpi on, tuota, pahempi asia. Mutta vinkkinä vielä jokaiselle poliitikolle, no aluksikin jokaiselle äänestäjälle, aina kun hän kuulet poliitikko sanovat, että hän olisi valmis maksaa lisää veroja omasta palkasta, niin se tarkoittaa, että hän on valmis ottamaan sinun palkasta lisää veroja, jotta hän voi ojentaa niitä lisää sitten omille äänestäjäryhmille. Ja toinen asia on, että aina kun poliitikko sanoo, että hän on valmis nostaa veroja, omia verojaan, maksakseen jotain, niin hänet voi ohjata tänne valtiokonttorin yhteystietosivulle ja sanoa, että täältä löytyy nämä valtiokonttorin pankkitilit. Tänne voi kaataa niin paljon rahaa kuin ikinä vaan pystyy. Ei varmasti tuu tili aivan hetkessä täyteen. Siellä on semmonen 10 miljardin käppi. Pian hoidettavan. Mutta tämmöistä niin perspektiiviä siihen, että mitä tämmöiset veronkorotuspuheet lopulta tarkoittaa. Lopulta se demarin käsi on siellä sun taskussa. Se on ihan sama, vaikka sä oot nytten hoitaja, sosiaali- ja terveysalan työntekijä, joka nyt ottaa että nyt mulle tulee palkankorotus. Niin jos nämä Lindeenin puheet menee läpi, ei sulle jää juurikaan enempää rahaa käteen kuin tässäkään tilanteessa, jos nämä ministeri Lindenin visiot lopulta toteutuskin. Puhumattakaan siitä, että se lopulta ajaa sitä koko meidän julkisen talouden ja kansantalouden karille, ja sitten alkaa semmoset leikkaustalkot, että siinä on ihan turha enää kitistää mistään palka-alennuksista. Sitten menee niin kuin isolla luudalla, menee niitä niin sanottuja hyvinvointipalveluita jyräalle. Mutta semmosia madonlukuja tällä kertaa, palataan ensi kerralla asiaan. Somoro.